Guys, welcome back to my YouTube channel. Welcome to today's video. Sorry about my voice, guys. So today's video, we are heading to a Finland comedy. Okay, this is a police video. I hope you enjoyed today's video with me. Please don't forget to subscribe to the channel, like, share, and comment. Sorry about my voice, guys. I don't know, just started acting up now. So let's head to today's video. Toppasin. Oh. Onko siellä ollut suklaamakia? Anna mä this. No. Tuu tänne. Wow, wow. This is so cute. Onko siellä ollut suklaamakia? Mä melkein nostat tuo syrjääs. Joo. Sinne päin. Mä kotias siit. Kasvamaan. Go home, man, bro. You are so small. Mehän sinne. Wow. It's so cute. Mene. Eikö pelotta? Mene. Hyvä. An animal is gone. Wow. Ei koskaan ole niin kiire. Tuo persosiili, se tykkää suklaasta. Niin, se on vähän niin kuin minä. Niin. Tätä oli huomattavasti hoikeammassa kulussa. Ilmoitti on löytänyt ABC:n parkkipaikan tai kissan. Cat. Miu. Terve. Moi. Tule. Noi. Se on vissi aika usein karku teillä. No, mäpä viien tää tonne löytöeläin paikkaan. Kiitoksia. No, that's cute. The cat ran away from home. No niin, nyt se on siellä. And then they took it to the shelter. Wow. Ei nyt, Miika. Siinä mulla kans oikein eläinten ystävä. Noita siitä vois voisin kuvan siitä napata ja työntää tuonne Facebookiin. Keltaan kateessa. You want to have a picture of the cat on Facebook? Wow. Anyway, you can give someone a perspective. Someone that wants the cat in their home. Monesti tuo sosiaalinen media on osoittanut hyvin tehokkaaksi, kun etsitään kadonneille eläimille omistajia. Ja ymmärtääkseni näin sitten kävikin, että omistaja oli löytänyt ja osannut sitten käydä sitä löytäjää suosta kissansa hakemassa. Let you get the owner or somebody want to adopt the cats. Pikkunen pelossa oleva perhoskoira, niin juopuneella ihmisellä kiinni ja ei pysty viemään kotiinsa, kun äitinsä sopii nuhaan siitä. Niinkö siellä lukkaa? No. No niin, nyt sitä lähdettiin ja sitten ei pureskella muuten kettä. Oi, oh, so no niin, tuli tähän. Ai, nyt se yrittää. Joo, nyt. Pistetäänhän tämän. Laitetaan joku liikkeen. Eikä onko se aijassa? Onneksi laittaa hanskat käsi. Niin. Se kun ruppee aijassa, kun olen nääkkimään tuosta. Niin, kohta ollaan katolla. Hyvä, kiitos teille. Moro. Kyllä ei pärjätä edes pienen tuommoisen kanssa. She can't hunt his watching like that. Noni. Terve. Jaska se. Elä! Voi jumalista, nyt se lähti kanssa! She has run away! Kato, miten kovasti mennyt. Mitä tässä nyt suorittaa? Se ei hiöi siinä. Asiakas oli haluton yhteistyöhön. Pysähtymiskäskyä, niin ei noudattu pakeni vaan. Oh my goodness, don't just run away. Ei jättänyt henkilötietoja, ei mitään. Ei kerrota muille partioille. Ei kerrota kellekään mitään. Let's not tell anyone. That was pretty cute to watch. Like, yo, the dog was so cute, but he opened the door and the dog tried to run away. Like, oh God. And I said earlier on that when he snapped the picture with the cat, it makes either the owner or somebody that wants to, you know, adopt the cat, when he posted it on Facebook. And that was literally what he said. You see, this is pretty interesting to watch. Like, police, they encounter a lot of things on the road. And this, I feel these are, is it normal police or police for just animals? I would like to know that in the comment section, that you have like a unit for just animals. Is this just a unit for just animals or both animals and the people as well? Let me know in the comment section. This was pretty cute and super amazing to watch. I literally enjoyed it. This them
taking the animals away from the streets, it filled my heart a lot. And yeah, thank you so much for watching. If you watched this extent, please don't forget to subscribe to the channel, like, share, and comment. And I will see you all in my next one. Bye, guys.